muut kumppanit vai ihminen, joka oikeasti rakastaa mua. Eksänsä luona, koska tauko on aina mun mielestä virhe. Hänen ei tarvitse laittaa mulle viestiä, jos hän lähtee kauppaan. Tää oli tässä. Okei, onks toi toksista? Moikka! Tervetuloa seuraajien nolotilanteet toiselle tuotantokaudelle, ja tällä kertaa me käsitellään seuraajien parisuhdeongelmia. Seuraajien parisuhdeongelmat. Eli te laitoitte mulle sähköpostiin erilaisia parisuhdeongelmia. Tässä videossa me yritetään ratkoa niitä. Kommentoi, jos sä haluat, että tämä toinen tuotantokausi saa jatkoa. Niin mä sitten tiedän, että te ootte ihan messissä tässä. Että mä en elä mun omassa pikkukuplassa. Nimet on muutettu, tarinat on anonyymei. You know the deal. Let's go. Tarina alkaa siitä, kun mä ja Joonatan... Tarina alkaa siitä, kun mä ja Joona oltiin 16-vuotiaita. Oltiin tutustuttu yhdessä bileissä kännipäissään. Fresh. Ilta päättyi siten, että heräsin aamulla alasti Joonan sängystä. Jää! Mulla eikä Joonalla ollut mitään muistikuvaa edellisillan tapahtumista. Oh shit. Naurettiin aamulla yhdessä asialle ja huomattiin, että juttu alkukin sujuu tosi hyvin. Jatkossa alettiin tapailee, mutta kumpikaan ei halunnut sitoutua mihinkään, koska oltiin niin nuoria, joten päädyttiin aloittaa avoin suhde. 16-vuotiaana avoin suhde, respect. Tää rohkeus. Se kesti about puoli vuotta ja osoittautuikin vähän huonoksi ideaksi. Vaikka kuinka paljon kommunikoitiin ja yritettiin sopia säännöistä, silti mustasukkaisuus otti vallan monissa tilanteissa. Saatiin kuitenkin riidat aina sovittua jotenkin ja päädyttiin siihen, että parempi olla vaan toistemme kanssa. Tätä on nyt kestänyt toiset puoli vuotta ja mä oon tyytyväinen tähän ratkaisuun ja umpi rakastunut Joonaan. Joona kuitenkin otti pari päivää sitten esille, että on niin sanotusti kyllästynyt olemaan vaan yhden tyypin kanssa ja haluaisi palata takaisin avoimeen suhteeseen. Mä en kuitenkaan haluisi, Joona sanoi, että nyt mun on pakko valita joko avoin suhde tai ei mitään. Joonakin sanoi, että se välittää musta, mutta sille ei riitä pelkkä yksi kumppani. Rakastan Joonaa tosi paljon, enkä haluaisi menettää sitä, mutta toisaalta en tiedä, kestääkö mun mieli avointa suhdetta enää. Nyt mietin, mitä pitäisi tehdä. Kiitos ihan super paljon tästä mehukkaasta tarinasta ja ongelmasta. Mä kuvaan YouTube-videoa! Haloo! Ja vaikka mä oon elänyt näin lyhyen ajan mun elämästä, mä oon vasta 18, jee, buu, niin kyllä mäkin oon kokenut juttuja. Mä annan oman kantani tähän, mitä mä itse tekisin tämmöisessä tilanteessa omien kokemusten perusteella, mitä mulla on tapahtunut. Jos kuvittelisin vaikka itteni nytten, mitä mä tekisin. Okei. Okay. Joko, tässä on, Joonalla on muutama vaihtoehto. On semmosia ihmisiä, jotka haluu, mä en muista sitä oikeaa termiä, pitäisi tarkistaa, että haluaa olla monen ihmisen kanssa parisuhteessa samaan aikaan. On monta kumppania, joille ollaan sit lojaaleja. Tää on yksi vaihtoehto. Ja toinen vaihtoehto on se, Joona on nyt siis 17-vuotias. Ja voi olla ihan hyvin, että hän ei vaan ole yksinkertaisesti valmis vielä olemaan parisuhteessa. En suosittele mitään taukoa silleen, että joo, pitäkää taukoa, kattokaa sitten, koska tauko on aina mun mielestä virhe. Mun mielestä jos joutuu pitää taukoa, niin silloin on joku pahasti pielessä. Ja sit se on niinku... Totta kai joillain se on toiminut, mutta ylipäätään sille suurella todennäköisyydellä. Joona ei välttämättä ole vaan valmis parisuhteeseen ja sen takia kokee, että haluaa avoimen suhteen, koska se haluaa exploraa itteensä vielä ja niin kuin kokea asioita eri ihmisten kanssa. Se tässä onkin se ongelma, koska mä todellakin tiedän, miltä tästä kirjoittajasta tuntuu, että se on vaan niin rakastunut johonkin henkilöön ja se toinen vähän hiipuu kauemmas ja haluaa niin kuin jotain muuta. Kun pelkästään olla niin kuin näin kahdestaan. Ja se tuntuu todella pahalta tästä kirjoittajasta, koska se rakkaus on sitä, että sä haluat niin kuin sen koko ihmisen itsellesi, tietkö? Älkää muut koskeko häneen. Jos te menisitte siihen avoimen parisuhteeseen takaisin, ja sä et haluaisi ketään muuta, ja sitten tämä Joona pyörittäisi niin kuin, ketä nyt ikinä pyörittäisikäs siinä, se voisi oikeasti tehdä sun mielenterveydelle tosi pahaa, koska se mustasukkaisuus tulee olemaan aivan jäätävää, koska sä et haluaisi niin kuin aidosti oikeasti sitä. Ja avoin suhde on semmonen, mitä sun pitää haluta todella, koska se on... Siinä on ne sen omat riskinsä silleen, kun ei voi sanoa vaan silleen, no ero siitä, koska se ei ole noin helppoa. Se ei todellakaan ole noin helppoa. Joona otti tämän aiheen kuitenkin esille vasta pari päivää sitten, niin mä suosittelen, että mietit tätä ainakin muutama viikon. Sano Joonalle, että hei, voidaanko miettiä muutama viikko? Mieti tätä sun päätöstä, että haluatko sä...
tehdä tämän oikeasti, vai haluatko olla munkaan? Et mieti, mieti sun tunteita, mieti, mikä fiilis sulla on oikeasti sisällä. Ja jos sä oot edelleen sitä mieltä, että sä haluisit avoimeen suhteeseen, haluisit monta kumppania, mä en välttämättä pysty olla sun kanssa. Ja tää tekisi tosi pahaa mun mielenterveydelle. Kato, miten Joona reagoi siihen, jos hän on edelleen silleen, että okei, okay, bye bitch, niin sit sä tiedät, että toi oli hyvä päätös. Jos se joutuu miettimään sitä niin kuin oikeasti, että okei, okay, wow, muut kumppanit, semmoset yhden yön jutut, vai ihminen, joka oikeasti rakastaa mua. En mä voi tää rikko kenenkään parisuhdetta. Keskustelkaa asiasta hetki vielä ja sano, että mietitään muutama viikko. Ollaan nyt mun nykyisen poikaystävän kanssa seurusteltu jo jonkin aikaa ja alkuun meni oikein hyvin. Parin kuukauden jälkeen isoksi ongelmaksi on muodostunut laji nimeltä frisbee golf. Tää on nykyään joku trendi, jengi oikeesti frisbeegolfaa ihan super paljon. Alkuun kävin itekin mukana pelaamassa ja heittelemässä ratoja läpi, mutta pidemmän päälle siitä on muodostunut jo lähes pakkomielle hänelle. Ite en enää jaksa lähteä mukaan ja motivaatio koko lajia kohtaan on luupahtanut täysin. Illat menee tyyliin, poikaystävä sanoo. Tuuks meille yöks tänään? Tyttö vastaa. Joo, voin mä. Poikaystävä vastaa. No, lähetään nyt Tuusulaa fribaa. Lopputuloksena on siis se, että mä ootan noin 4 tuntia yksin mun autossa, että kierros on ohi ja et he ajaa takas meidän kotikaupunkiin. Ei tässä muuten mitään, mutta jos on suunniteltu koko päivän pläänit hänen mukaan, ja kun ilta tulee, niin ilmoitetaan, että lähdetäänkin fribaa. Mä tykkään tosta fribaa-lyhenteestä, mun mielestä aika hyvä. Teillä oli aluksi yhdessä semmonen kiva harrastus, jota te teette yhdessä parisuhteeseen. Yhteisiä harrastuksia on niin kuin bling bling! Mutta se harrastus alkaa mennä niin kuin sen parisuhteen yläpuolelle, niin sit siinä tulee just tämän kaltaisia ongelmia, että sitten tästä toisesta osapuolesta, joka ei ole kiinnostunut siitä harrastuksesta noin paljon, niin kokee olonsa yksinäiseksi ja niin kuin, kokee just sen, että okei, mä oon tuka, mä en olekaan ykkönen. Ensin niin kuin, tämä perusohje, että kannattaa puhua asiasta, koska se toinen ei oikeasti välttämättä huomaa sitä ongelmaa siinä. Koska se on niin in love siihen lajiin ja se on myös in love suhun se aika, mitä se on sun kanssa, riittää hänelle, mutta se ei ymmärrä miettiä välttämättä sitä sun puolta, että sä nyt joku 4 tuntia venää autossa, se ei ole niin kuin, ei ole ok. Joten ota asia esille, sano, että hei, mä en voi kieltää sua pelaamasta, koska se on sulle tosi tärkeetä, mutta kai sä tajuit, että tämä parisuhde menee huonompaan suuntaan, jos mä koen tämmösiä fiiliksiä. Ensimmäinen steppi, sano hänelle, ja sitten toinen steppi, keksi joku oma tämmönen harrastus. Totta kai se on tosi vaikea keksiä jotain, mistä oikeasti tykkää niin kuin tälleen vaan, mut ala säkin kokeile eri lajeja. Jos sulla on kaveriporukka, niin keksikää, tee joku harrastus, ihan mikä tahansa. Voit alkaa itse harrastaa jotain, jos se on semmoinen juttu, mitä sä haluat tehdä. Parisuhteessa toinen henkilö, ihan superkiireinen, tekee ihan saakelisti asioita. Toinen osapuoli on vahimassa kerran viikossa joku juttu, niin sitten tälle tulee yksinäinen olo, ja tää ei edes huomaa sitä, koska hänellä on niin kiire. Niin sitten jos tälläkin tulisi jotain menoa, niin sitten se olisi enemmän tasapainossa. Okei, mä tarvin mun terapeuttilasit, mitä ihmettä tapahtuu? Poikaystäväni Felix oli sanonut näkevänsä poikakavereitaan illalla. Suostuin tietysti, koska kyllähän hänenkin pitää kavereita nähdä. Illalla kattelin snappeja kotona ja näen yhden muijan videolta, että Felix on bileissä eksänsä luona. Mä suutuin ihan p***sti ja meikkaan sellaisen bad bitch lookin ja lähden skootterilla sen eksälle. Mä tykkään tästä. Sitten pääsin sinne sisälle ja Felixin ilme oli just, että oh shit. Sitten alan huutaa koko bileiden eessä, että miten kehtaat valehdella mulle. Tästä syntyi 3 päivän parisuhdesota. Mut saatiin lopulta asiat selvitettyä. Ollaan nyt oltu yhdessä 3 vuotta ja ei ole Felix enää eksällänsään käynyt. Ainakin hope so. Jos haluat ratkoa videolla vaikka miten olla avoimempi parisuhteessa, niin varmaan monelle olisi hyötyä. Ihan toi loppuviesti. Henkilökohtaisesti eksät on eksiä ja ne on siitä menneisyyttä. En tykkää. Felix teki väärin. Felix teki aika monta virhettä. Ensin, Felix meni sen eksän luo. Felix meni sinne ilman, että se kertoi sulle. Felix valehteli, minne se on menossa illalla. Noin aika 3 pahaa virhettä, mitkä vaurioittaa parisuhdetta ihan super paljon. Se oikeastaan vetää koko pohjan luottamukselta. Mulla on tämmönen elämänsääntö liittyen just tämmöisiin keisseihin. Jos et sä pysty kertoa sun kumppanille, mihin sä oot menossa, niin sitten sun ei todellakaan pidä mennä sinne. Jos et sä vois tehdä tätä sun kumppanin läsnä ollessa, sun ei pitäisi tehdä sitä. Nämä 2 juttua kantaa sut loppuelämän parisuhteeseen. Ei se nyt ihan noin mustavalkoista oo. Totta kai meillä kaikilla on
omat elämät ja meillä kaikilla pitää olla semmoista yksinäisyyttä. Siis tästä asiasta pitää mun mielestä keskustella ihan niin kuin parisuhteen kesken, että hei, sovitaanko, että ei mennä minnekään ilman, että kerrotaan? Ja mulle se on toiminut tosi hyvin. Mä siis ihan luonnostaan, mä kerron vaikka aina kun mä lähden himasta. Kukaan ei pakota mua siihen, se ei ole minkäänlainen velvollisuus välttämättä kertoa sitä, että mä lähden himasta kauppaan. Mulla tulee aina semmonen olo, että mä haluan kertoa, että nyt minä poistun minun turvalliselta alueeltani, eli kodistani, ja lähden kauppaan. Mut mä en oleta tätä mun kumppanilta ollenkaan. Hänen ei tarvitse laittaa mulle viestiä, jos hän lähtee kauppaan. Ei tarvii. Uskalla sanoa asioita, vaikka sen toisen korvaa se ei ehkä miellyttäisi. Ihminen ei oikeesti helposti huomaa omia virheitään. Se aina näkee vaan sen oman puolensa siinä tilanteessa. Ihminen on oikeesti aika niinku itsekäs. Kommentoi tonne alas sun oma vinkki, miten olla avoimempi parisuhteessa. Autetaan toisiimme, koska mä oon nyt vähän jumissa. Mä en olekaan niin ammattimainen terapeutti kuin mä kuvittelin. On seurustellut mun poikaystävän kanssa kohta 2 vuotta. Mutkia on ollut, mutta kaikki on pääasiassa meillä hyvin. Haluaisin sulta neuvoa siihen, että mitä pitäisi tehdä, kun kumppani häpeää mua. Hommahan on siis se, että meillä on eri-ikäiset kaveriporukat ja hänen kaveripiiri on mua muutama vuotta vanhempi. Poikaiston kaverit ovat siis ihan ymmärrettävästi suhtautuneet muhun vähän varauksella, mutta uskon, että he hyväksyvät mut nykyään ihan hyvin. Ongelma on siinä, ettei mun poikaystävä halua esim. Postata kuvia mun kanssa ja pelkkiä Instagram-kuviinkin on vaikea kommentoida mitään, mistä häntä voitais pilkata. Mikä neuvoksi? Jos mä kysyisin nyt, mulla olisi kumppani, joka ei haluaisi postata mua sosiaaliseen mediaan ollenkaan, ja mä huomaan sen aina kun mä olen safkaamassa ottaa vaan kuva ruuasta, eikä musta. Se on muuten ärsyttävää. Ja sit mä kysyn siltä, että hei, mun mielestä olisi ihanaa, että jos sä julkaisisit musta kuvan sun MyStoriin, tai laittaisit IG-kuvan meistä, tai kommentoisit mun kuviin. Suurella todennäköisyydellä vastaus on tää. No kun en mä oikein muutenkaan postaa sosiaaliseen mediaan mitään. Mä en näe siinä mitään järkeä, mun ei tarvi näyttää kellekään, että niinku mitä mä teen. Mutta sun pitää sanoa, että hei, mä ymmärrän, että sä et ehkä niinku postaa sosiaaliseen mediaan. Sä voit perustella sitä silleen, että miksi sä haluat, miksi on sulle niin tärkeä asia, että joku laittaa susta kuvan sen storyin. Esimerkiksi se tuntuu niin hyvältä, jos oma kumppani laittaa vaikka musta kuvan storyin. Siinä ei tarvi edes lukea mitään. Mulla tulee siitä semmonen olo. Sä voit sanoa sille, että jos sä julkaiset musta kuvan, mulle tulee semmonen olo, että mä näytän sun mielestä hyvältä. Sä arvostat mua. Ja se boostaa mun itsetuntoa. Mulla tulee semmonen olo, että mä oon sun ykkönen, eikä mun tarvi kilpailla kenenkään kanssa. Sä haluat näyttää koko maailmalle, että mä oon sun. Parisuhteessa tehdään asioita. Välillä, ei koko ajan, mikä tekee toiselle hyvän olon. Ja parisuhde on myös kompromisseja. Joten vaikka normaalisti sä et julkaise kenestäkään kuvia minnekään, sä et ikinä postaa minnekään, sä voit tehdä kompromissin tässä ja laittaa sun tyttöystävästä yhden kuvan sun storin, joka on siellä 24 tuntia. Niin kun kelatkaa, kuinka helppoa sulla on piristää jonkun koko päivä. Tää lyö 8 kertaa. Ollaan seurusteltu mieheni kanssa 2 vuotta ja meillä menee muuten hyvin, paitsi hän heittää tosi huonoa läppää mun kehosta. Olen siis lievästi ylipainoinen ja muiden vähän isompien naisten kehoista. Olen sanonut monesti, että voitko lopettaa, ei tunnu hirveän hyvältä. Niin aina vaan sanoi, että joo joo ja sama jatkuu parin päivän päästä. Ja nyt kun itse heitin samanlaista läppää, niin hän suuttui mulle ja ei olla puhuttu 2 päivään. Ja siis asutaan yhdessä. Ja rakastan sitä paskapersettä yli kaiken, mutta en tiedä mitä mä sen kanssa tekisin. Toi on ihan kamalaa, että joku kokee haukkumisen läppänä. Siis on mustaa huumoria, joo. Joskus huumorit niin kuin kohtaa ja silleen te niin kuin pystytte heittää läppää samasta jutusta. Te vaikka heitätte läppää toistenne kehoista ja molemmat nauratte sille. Kaikille tämä ei oo ok. Sun kumppani ei tykkää siitä läpästä, mitä sä heität. Niin mun mielestä sun pitäisi vaan yksinkertaisesti lopettaa se. Mä en tiedä, mikä halu sulla on pahoittaa sun kumppanin mieltä. TikTokissa näkee ihan super paljon videoita, missä on niin kun vaikka joku biisi, johon tehdään tansseja. Ja se on semmoista niin kun perseen heiluttamista ja niin kun tosi seksuaalista tanssia. Sä kuvaat sun kumppania tälleen, se ääniraita, joka on hidastettuna. Ja sitten sun kumppani on silleen, mitä sä oikein katot? Mitä sä katot? Ja sit se suuttuu. Ja se on ihmisten mielestä hauskaa. Niin kuin se, että sä teet toiselle epäitsevarman olon. Niin onko se sun mielestä hauskaa? Mä en ymmärrä. Okei, nyt Pinja suuttuu. Ei, se ei oo ok. Jos sä rakastat sun kumppania, niin sä et tee sille
epäitsevarmaa oloa. Sun kumppani. Mä yritän sanoa tämän mahdollisimman selkeällä kielellä, että ymmärretään. Jos sun kumppani ei tykkää siitä, että sä heität läppää sen kehosta, niin olet turpa kiinni! Niin yksinkertaista se kuin se on. Ja sit se vielä, että sä oot heittänyt samanlaista läppää kuin se, ja se suuttuu siitä, niin se kertoo siitä. Sun kumppani on epäitsevarma. Ja se purkaa sen sillä, että se haukkuu sua. Jos mä olisin nyt tää kirjoittaja, niin mä pyytäisin anteeksi. Kuinka kamalalta se kuulostaakin kaiken tän mun ragen jälkeen. Hei, anteeksi, että mä heitin tommosen läpän, että mä en tiennyt, että se niin kun oikeesti menee sulla tunteisiin tai satuttaa sua, joten kai sä ymmärrät nyt, miltä musta tuntuu koko ajan. Boom! Ja sit jos se taas vastaa, joo joo, mä voisin olla vaan, että okei, kiva jos sä ymmärrät, ja jos tää jatkuu, jos sä heität musta yhdenkään tommosen läpän enää, niin tää oli tässä. Vaikka sä et oikeesti tarkoittaiskaan sitä. Okei, okay, onks toi toksista? Okei, okay, jos sä haluat sanoa tolleen, niin sä voit sanoa niinku, että okei, okay. Toivottavasti sä et myös oikeesti jatka, koska sä oot jatkanut joka ikisen kerran jälkeen, kun sä oot sanonut joo joo. Tässä 3 vinkkiä parisuhteeseen tai kumppanin löytämiseen. Olit sä mitä sukupuolta tahansa, kysy. Oot sä feministi? Se vastaus kertoo sulle niin paljon siitä ihmisestä, kun voi vaan olla. Tarkkaile, miten sun kumppani kohtelee sen vanhempia. Mikäs mun 3. oli? Mä unohin. Älä tee asioita, mitä sä et vois tehdä sun kumppani edessä. Kommentoi tonne alas sun 3 omaa vinkkiä, niin mä jaan niitä seuraavissa osissa. Kiitos, kun katsoit videon. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Se olis moi moi! Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye bye, now you're gone. Look, the cat is in the cradle.